Tiedätkö mä oot lokkiin? Nyt paskoo kaikki tällä. Niin. Miksi? Toi on hyvä. Ei se jalkailu just aina. Just. Vaikka meininki. Ei siemeni, niin kaikki autot seuraava päivä paskat. Tai paskassa. Voi vittu, kato nyt teki. Voi vittu. Sappe. Kaveri kartta vähän vittuja. Hyllinen, sä oot ruokannut niitä ennenkin vittu. Ai pissooli, ai pissooli. Ei vittu. No nyt siikas, niin on. Siellä repelää nyt. Mukas pitäis olla vakoona. Kato vittu noin. Ne. Kato. Aika hyvä. Hyvä muuvi. Etsi YouTubeen toi video, YouTubeen tää video. Ai, siellä meni.